Ihanaa, eiks vaan pappa? Hei, tervetuloa muuten uuden videon pariin. Me ollaan tällä hetkellä kotona ja ulkona on niin takatalvi. Näin. Siellä alkoi tänään kauhea oikein myrskytuuli ja mitähän se olisi 16 metrin sekunnissa tuulee. Ja lunta sataa ja pyryttää kivaa. Kiva mökillä taas. Mutta ei ajatella sitä. Nyt ollaan pikkasen huohtamassa tässä tämän 3 viikon sun sairasloman jälkeen, kun tuli, mitäs me syöttiin ja juotiin vähän liikaa. Ja vähän raskaasti joo, ja sitten kun se on niin hemmetin kallista toi sihijuomakin, se maksaa oikeasti tosi paljon. Ensi viikonloppuna kuitenkin mökille. No jos vaan on ilmaa, kyllä. Mutta hei, pitäisikö meidän pitää tämä sama tämmöinen ihana rento fiilis? Kevennetty. Ja kevennetty siellä mökilläkin. Joo, miksei. Ottaisi vähän vähemmän sitä olutta ja joo. Ja sitten tekisi jotain kasvisruokaa vaikka. No ei helvetissä. Mulla aikaa syke nousee. Mut tiedätkö sä, jos jotain parsaa ja kukkakaalia? Ai että ne olisi hyviä grillattuina. Jos se otettaisi yhtään siihen juomaan ensi viikonloppuun mökille. Ei se nyt helvetti niin kallista. Siis se on nyt varma. Tää riitti mulle, moro. Huomenta. Ihanaa, meillä on tämmönen fressiytymisviikonloppu. Eli tässä osa meidän juomista. Ollaan tehty täällä lautahommia. Papa on niitä sahannut ja minä on niitä kuskannut. Ja mä sain eilen vielä tehtyä tuon agility-kentän kesäkuntoa. Vaikka erä nyt hirveästi agilitystä piittaakka, mutta no, kyllähän tämä nyt tänäänkin veri. Niin, kyllä se nyt oli innoissaan peräti. Niin, miten? Tykkääkö ne? Tykkäätkö yhtään aksasta? Hyppy! Hyppy! Erä! Hyppy! Hyppy! Kiipe! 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 Hyvä! Jes, mene loppuun asti! No, se on se erä agility on vähän semmoista ja tämmöistä. Sinne niin! Ota! Noi, okei. Hyvä. Joo. Putke. Hyvä. Yes. Ja putke. Mene putke. Hyvä. Kepi. Hyvä. Mene. Mene pian. Vauhilla. Lujempaa. Tule mennään. Tule. Ei ole palkkaa, niin eihän sitten ilman palkkaa kukaan mitään tee. Meilläkin on tänään palkkana, sullakin vissupullo ja mulla on sitruunavissu. Ai mitä? Onko vissu? On, mä voin käydä hakea, jos haluat. Nyt vissuja tai jotain kossua. Että tää käy selvittää. Niin käy. Lavojen homma. Varsinkin noin 4 alimmaista niin kuin lavaa. On, mutta se noukkiminenkin tuosta maasta joo, käy selän niin, päälle. Niin. Ihanaa, kohta pääsee perunamaatakin rupsuttelee tai noita mitä nyt noi on. Petejä tällä hetkellä, mutta kun äsken toi aurinkokin paistoi, onhan nyt ihan mieletön fiilis. Oh. Ja tällä videolla aletaan tekee pohjia tohon kotoon. Joo. Vielä on pikkunen routa. Mitä sä sanoit, 10 senttiä tökkäs no, noin? Joku 5 senttiä meni noin. Ja toi meidän putki on pariskymmenessä sentissä toi poistoputki, niin se on vielä jäässä. Kyllä joo, se rauta on. On se rauta siellä ollut. On se kauan. No, se on vielä aikamoista. Niin. Joo. Kinoksi. On vähän näitä lumikasia. Se on varma kevään merkki, kuulkaas, kun on toi kaasusuihku asennettu tänne jo paikoilleen. Yes, yes. Mutta sitähän nyt ei tietenkään voi käyttää vielä, kun siihen ei tule vettä. Mutta valmiuksissa se on siinä jo. Ihanaa, kun on kevät. Eikö ole erä? Ihanaa, kun on kevät, niin. Mm.
Sulla on tommoset huomioliivit nykyisin, että kun sä jotenkin niin maastoudut tänne, kun sä oot ton värinen, niin maastoudut tänne ympäriinsä, niin sitten sut näkee vähän helpommin täältä tontilta. No niin. No niin. Mitä ottaisit? Tervetuloa tänne eräpartojen iltapäiväkatsaukseen. Mm. Kun meillä on tällainen kevennetty viikonloppu. Ai että näyttää niin hyvältä, että annas minäkin. Mm. On. Ilman alkoholia. Joo, tässä siis tämä korkkihan nyt on aivan perseestä. Mikä tuolla jemmassa tuolla takana? Se on hätävä. Vilahti vaan. Joo, mutta tämä korkkisysteemi, niin oh jees, maailma pelastuu tänne. Juhu! Juhu, pappa, minäkin olisin täällä. No, mä otan sut kohta. Nimittäin tää on niinku... Se on mun mielestä paras vissa. Ja toisin paras tässä vähän sitruuna, kyllä sitruuna kyllä niinku jopa aavistuksen maistuu. Mutta tää on niinku sillä, että niinku tämähän on tosi loistavaa siitä, että jos lähtee reissuun ja syyläri alkaa vuotaa, niin sit tätä voi kaataa sillä, ettei keitä auta. Maista tätä toista. Toi on tosi hyvä. Pappahan ei tykkää vissuista oikein tyyttää. Niin oikeasti, kun nää on niin kuin sen takia sulla on toi Pepsi Maxi tossa. Niin. Siis näitten idea on se, että jos olisi ilma siinä, niin näitä olisi hyvä. Mä tykkään siitä. Mikä on niinku... Monta pistettä annat sille? 0. Tai saaks antaa miinuspisteet? Siis mitä... Miksi tykätään jostain, joka niinku ei maistu miltään? Siis se on tosi hyvä jonojuoma. Niin mut siis, onks hyvää se, että on niinku hajuton, mauton, väritön plankko? Niinku tää ei ole liian suolainen verrattuna tohon Hartwallin vissyyn. Ja sitten tässä on just sopivasti noita puplia. Tolle 7, tälle 8 ja Pepsille kyllä ehkä 10, koska meillä Pepsi on ruokajuomana ihan tosi. Meillä on alkoholi viikonloppu nyt menossa. Tai se. Ainakin vähän alkoholia. Sitten täällä on tämä kiusottelija. Kiusahenki kävelee niin. Täällä. Se kävelee koko ajan poispäin. Sitten me ollaan näin, että... Pappa ei saakaan mua juotua tänään. Sitten karhu lähti näin, kävelee. Miksi joisimme? Mitä? Tai sinä oot silleen, että miksi meidän pitää aina juoda olutta. Niin. Ja mä oon silleen, että miksi ei. Niin. Koska se on niin kallista. No se on hyvä pointti. Tää on paljon halvempaa. Tästä tulee melkein yhtä iloinen olo. Tää saa 1 pisteen, tää saa 0 piste, tää saa... No Pepsi Maxi on nyt maistanut aika paljon ennenkin. Pepsi Maxi on ruokajuomana. Se on muuten ihme, mikä aina... Pepsiä kokis ihmiset. Mm, niin on. Ja me ollaan ihan Pepsi-ihmisiä. Joo, niin ollaan. Ja sitä mä en tiedä, että... Kokis on ihan kusivettä. Niin, mutta siis sitä mä en oikeasti tiedä, että onko se tottumiskysymys vai mikä se on. Ehkä joku semmoinen. Joo, no tää saa 1000 pistettä verrattuna näihin. Mm. Tätä en laittaisi syylariin, tätä laittaisin syylariin. Syylarihan joi saavikolla, niin tän jättäisin siihen, etten kuivu täysin. Mm. No niin. Mutta sellainen se arvostelu. No niin. Arvostelu joka vittu videossa. Vittu ei sanonut sanoa. No niin, mitäs sitten lähdetään pappa tekemään? Kaadettiin kuuset tuossa lopputalvesta niinku. Ei viime vaan sitä edellisellä videolla oli. Mehän löydettiin siitä hautakivi meidän edesmellelle. Uffelle. Ja kun hän oli eläessään vaatimaton, niin hän on myös huolessaan vaatimaton mies. Afterlifein jälkeen on. Vaatimaton. Uffelle löytyi hieman isompi kivi, mitä meillä aikaisemmin noilla meidän koirilla ollut. Sellaiset tällaiset hautakivet, niin Ulle halusi tällaiset. Uffe halusi tollaiset. Ei se ole sen kummempaa. Ei se ole sen kummosempaa. Nyt se painaa 60 kertaa enemmän kuin Ulle. Se on ehkä Ullen torson kokoinen. Niin. Niin jos hän haluaa, niin sitten laitetaan. Niin on.
Kato, kun no ei niin. Se ole ikinä sanonut, että se olisi kolme. En mä ole väittänyt, että mä vaatimaton. Ei Uffe ollut vaatimaton mies. Ei, pois se Uffesta. Sitten mennään. Mm. Oliko sun... Ai. Ettei nyt selkä menisi ihan sairaslomaa taas tiedossa. Tota niin, oliko sulla paikka tälle? Oo. No niin, sitten. Mars eteenpäin. Mars eteenpäin. Tänne sitten vaan ympyrän jatkoksi. Musta. Uffehan ei ikinä käynyt täällä hautausmaalla edes kattomaan. Sekin on ihme. Kävi se välillä tänne niinku kattoon, mutta sitten se veti uukäännöksen. Joo, mutta se ei ikinä tullut tosta polulta se tänne niinku eteenpäin. Oli sille, tää karma ei sovi mulle. Joo, ja siis no, niinku, ihan kun se olisi ajatellut silleen, että tuollahan joutuu kuitenkin kohta viettää aikaa. Niin. Kun ajatellaan vaikka erää, että se on niin nuori, että sehän höpöttelee täällä, se luulee, että on joku disko. Joo. Eikö tää pää, tää on niinku se... Mutta eikö me laiteta se niinku tää pohjalle? Joo joo. Ja tähän tulee se kruunu sitten. Just niin. Kruunu. Miltä se näyttää? Niin siis, just Jessus. Näin. Eikö oo? Oo hyvä. On se vaatimaton. On se vaatimaton mies. Olisi kyllä hieno ilma hakata puita. Jatketaan tätä meidän puurallia. Kyllä siinä vielä on, mutta kyllä se siitä tullaan. Sehän pitää sanoa, että mamma tekee jotain helvetin vissymaistiaisia. Saa pikkusen omaa aikaa. Ja tästä ollaan hiljaa, ei kerrota kellekään. Parempaa kuin vissy. Pannaan tuonne jonnekin hemmaan se. Koska mitään en oo ottanut, enkä ota. No, mutta nyt te hommiin. Kyllä se pappa on ahkera mies. Tuolla se puita tekee ihan vimmalla. Ja... Taitaa olla aika hyvä nyt, kun jos semmosessa olutpöhnässä, niin jaksaa tehdäkin ihan toiselle ilme. Täytyypä käydä ihan kattoo, että se kuitenkin tekee töitä siellä. Mennään silleen vähän täältä saunan takaa, niin yllätetään se. On. On se ahkera. On se ahkera. Kyllä nyt työnteko maittaa, kun pistää vähän yrittämään tuo vissu. Ei ole vielä routa sulanut näistä perunapenkeistä. Eihän nyt sinne, meillä on perunat vasta itämässä kotona, niin sinne mitään laitettaisikaan. Mutta olisi ihan hyvä päästä kääntämään ne jo pikkuhiljaa. Hei, nyt tuli oudo hiljasta. Eikö se hakkaakaan nyt puita? Mennään katsomaan. Mitä siellä tapahtuu? Mitä? Missä se vissu on? Se loppu. No mistä sä se karhun sait? No sitä oli se yksi, kuuluu siihen vertailuryhmään. Mä arvasin. Voi jumalauta! Ihme kyttäämistä. Täällä se vietetään alkoholin
viikonloppu. Itse asiassa oli puhe, että kaljat on viikonloppu, niin piti käydä tällaisia hakea salassa. Tulee ihan hotellihuone mieleen. Kun ei saa enää mökilläkään olla rauhassa, kun satana akkaan koko aika vittu nurkan takaa kameran kaa väijymässä, että juonko mä vissyy vai en. Ja kyllähän mä vissyy juon. Tai laitan sinne syylariin. Mutta oikeesti en juo. No, eihän tässä nyt ole montaa mennyt vielä. Eli jos tää ei ole ihan non-alkohol, niin tää on melkein non-alkohol. No, miksei. Jatketaan hommia. Mitä? Miks toi yksi? Ja mitäs tänään mamman kaasugrillikeittiössä? Meillä on kasvisruokaa. Meillä on tankoparsaa. Jee jee! Nyt on kyllä pappa varmaan tosi onnellinen. Voi hyvää päivää. Eli pikkasen öljyä sivelty pintaa ja sitten vähän suolaa. Tää on aika paljonkin suolaa. En tiedä pitäisikö niihin vielä vähän rupsasta rypsiöljyvalmistetta vai mitenköhän se nyt tekisi, mutta nyt on pappa onnellinen. Se on sen paremman elämän puolesta. Hyvä tästä tullo. Nyt kun pappa ei ole näkemässä, niin pakko ottaa yksi kullaus kyllä. Ei vissyy kyllä niinku kittaa koko päivä. Ei se nähny. Mä en itse asiassa tiedä, pitäisikö sille kertoa, että mitä meillä on tänään ruokana tai välipalana. Et ehkä pidetään se vielä pimennossa meidän keskeen. Olisiko se pikkusta vaille puolet hakattu? Siellä on vielä aika iso pelli. Siinä on ehkä yksi heittokuutio. Nyt otetaan vielä pikkuinen salahuikka ja lähdetään tonne mammalla on meidän välipalat. Kun ollaan viideltä herätty 8:lta alettu hommiin ja kello on jo 3 iltapäivällä. Mä lauta nää päivät menee. Pitäis katsoa, että jos tonne laittais ton kaivoon kattois, että jos se ei oo jäässä, niin laittais sinne. Tänne mennään näköjään. Mitä? Mitä helvettiä? Sä oot itse se niinku, joka ehdotti tätä kaikkea. Eikö mä grillaan? Joo, no en oo syömässä. No näille täytyy antaa katsoa. Näytä nyt, onks sulla vissy siinä? On. Näytti ihan salmarilta. No niin. No niin, pappa, siinä olisi meidän tämän päivän välipala. Ei käy mulle. Mitä? Mut mehän sovittiin, että me vedetään vähän pikkasen terveemmin nyt. No vedetään terveen, mutta ei noin terveellisesti. Ei toi muu. No mä heitän ne helvetti. No kelpaaks nyt sitten? No nyt alkaa näyttää siltä niinku. Ja just niin kuin itse sanoit, että oonhan me parsaa syönyt ennenkin. Niin. Niin onkin. Kartsalla pekoniin käärittynä. Pekoni ei näy missään. No mut se on nyt makkaraan upotettuna. Joo, syöhän mä varmaan sieniikin, jos ne on niinku jallulla niinku oikein kunnolla niinku puustattuja, niin varmaan syö. No niin, mutta tämä menee hyvin. No niin. Et mitä sä olet tehnyt, suolannut ja vähän voita ja öljyä. Joo. Eli niinku kaikki muu paitsi parsa maistuu, niin tai jopa oikeesti hyvää, jos taas pekoniin käärittynä nyt tähän asiaan loistavaa. No niin, mähän sanoin.
Noniin. Vissyn voimalla saa aikaiseksi. Nyt se alkoi. Aletaan tekee vihdoinkin tähän kotaa pohjiin. Niin. Huhhuh. Perkele kun on rankkaa, kun noit juuri on niin helvetistä. No ei tässä mutta hirveesti näytä. Mutta kato paljon tuolla. No joo. Nyt pitää kaikki ottaa pois ja siihen asti kaivetaan, kun tulee hiekkaa. Työvalvojakin no, tuli paikka. Ei oo mitään tapahtunut. Joo. Koko päivän vittu vääntänyt. Oo joo. Ei oo mitään tapahtunut. Kuntta alkaa olemaan pois ja osittain tulee jo hiekkaa. Siihen asti kaivetaan, että tulee hiekkaa ja sitten on tasainen. Sitten pannaan ne happihommat. Ne joo, putket. Putket. Sitten styroksi, soraa kautta hiekkaa ja sitten laatat. Ja laatan päälle me nyt rakennetaan se. Joo. Oli kaiken näköisiä vaihtoehtoja, ruuvipaaluja ja kaiken näköisiä, mutta sitten pitäisi tehdä lattia, kun se tulee korkealle. Tämä on niinku sellainen sekamelska, että ei tiedä ketään, ketä tulee. Huhhuh. Tästä alkaa. Nyt tää nyt tulee monta videoa sille, että miten tää edistyy. Joo. Niin ja siis tää, että miten yksi kota rakennetaan. Niin joo. Tämähän on siis meidän tyyli, että tää ei oo mikään. Ei ainakaan näin. Että tää ei oo mikään sellainen, että näin se tehdään. Niin, joo, me tulee myös video, että ei ainakaan näin. Siitähän tulee opetusvideo, että älä ainakaan näin sitä just kotaa näin tee. Voi helvetti. No, työjohtaja on paikalla ja mitä ei taas tapahdu. Oh, sit puuttuu kypärä päästä vaan. Keltaliivithän silloinkin jo. Oi taivas. Jatketaan taas tästä. Oi perkele, minä painan. Tarkasitko sä taas? No niin, siinä on pappa siivilöinyt vähän hiekkaa tonne. Koko helvetin päivä tehty pohjaa. Joo, aika hyvin sä oot saanut aikaiseksi. Oo, mutta siis onhan se vielä näin, että nyt pitää tuolta ottaa ja tasata se. Niin, epätasainen. Joo, joo. Ja noit juurakoit pitää repiä tuolta. Joo, kaikki juuret pitäisi saada. Voi alkaa. Tosiaan meille tulee se grillikota tulee tähän saunaan ja mökin väliin sitten. Just mutta näin. Meillä on täällä kaljasimulaattori. On kolpakot satana ja kaikki. Sitten me vedetään jotain pommakkiin. Ai että. Kippis. Ei pommakiskaan mikään vika on, mutta kyllä mä sanoin, että niinku nää oi, päät. Oi hyvää tää. Mitä? Nää päät pitäis kääntää pikkuhiljaa kesäaikaa. Tuohan tää nyt ihan saatana. Yksi viikonloppu uhrataan Jumalalle. Jotkut uhraa kuukauden. Jumalauta, ja mä en uhraa sekuntiinkaan. Mä en siihen uhraa enkä tuhraa. Yllättävän hyvä. On. Sanotaan, että jos tässä olisi vaikka 8%, niin tämä olisi ihan loista. Niin, joo. Kyllä. Niin kuin pommakki oluen verosta. No eikä ole. Hyvä juoma pilattu. Oo, kato kun kuohuukin. Sokeroitu. Sokeroimaton. Sanoa sulle aamulla, että mä en niin kuin ymmärrä. Mä näin sellaista painajaista tai unta, jonka mä tulkitsen itse painajaiseksi. Että niin kuin sä ehdotit, että lähdetään mökille silleen, niin kuin, että ollaan niin kuin non-alkohol viikonloppu. No, mitä mä nyt niin olisin tehnyt? Mä käyn helvetin paljon. Sitten sä aloit jotain höpöttää kasviksista ja kaiken näköisistä. Mutta mä nyt päätin kuitenkin keventää. Mä vaihdan karkosta koffia sitten. No olipa aika erikoinen painajainen sulla. Siis ei niinku huhhuu. Vai olikohan se painajainen sittenkään? Mitä?